Se on moro pitkästä aikaa. Tässä videolla käydään läpi kirjolohen pilikinttää kevennetyllä tasapainolla. Ja samalla käytetään sitten kaikoluotainta ja katsotaan miten se voisi olla avuksi noissa kirjolohihommissa. Ja tosiaan niin kaikkihan lähti ihan aluksi siitä liikkeelle, että lähti tutun kanssa tuohon lammelle, mikä on ihan Suomussalmen keskustassa. Mä laitan tuohon kuvaukseen tuohon videon alapuolelle niin vähän tietoa, että jos joku haluaa käydä katsomassa, että mikä lampi oli kyseessä ja miten sinne pääsee ja minkälaiset luvat sinne löytyy. No kuitenkin, eli luvallahan sopii pyytää 2 kalaa ja 2 kalan jälkeen pitää ottaa uusi lupa tai lähteä pois. No eli tosiaan 8 lähetti tutun kanssa siihen lammelle kahtelemaan, että mikä se on jäätilanne ja onko se kalaa syönyt. Ja eipä siinä tosiaan kaverin kevennettyä tasapainoa lähdettiin kokeilemaan ja siinä lähdin sitten testaamaan, että mikä väri se voisi olla päivä otti väri. No, käy vähän kahtomassa miten se päivä lähti käyntiin. No niin, kirjolohi pilikille tuntiin ja laitin tähän toinen kamera vielä kuvaamaan. Kevennetty tasapainona kokeilla. Kaveri valmistaa me. Kokeillaanpa tuommoista oikein tuommoista väriikästä mallia. Saadaanko sitä irti tästä koko laitoksesta tuommoinen. Tuommoista väritystä kokeilla. Miten se kirjolohi nappuu vai tämmössä? Tämä oli muistaakseni niin 5 cm tämä tasuri. 0,25 siima ja päässä tuommoinen 0,35 fluorokarbon peruke sitten. Vähän enemmän leijuttamaan tuota piliikkiä. Tuota, siellä pohjassa näyttäisi jotain kallaa olevan, vaan mahtoi olla ahveni nuo. Puolitoista metriä jää alla vettä ja ei lasketa ihan pohjia. Voidaan herkkyttää vähän vähemmäksi, että ei näytä niin kauhealta tuo tasuri. Hei, arpa mitä? No. Nyt sinä mahtuu kyllä käydä. Nyt sinä on kalaa. Nyt on kirjolohi tuossa alla. Nyt kävi. Kävi, ei pysyin. Joo, nyt sinä oli kuule. Näkyy tosi iso. No minä, että miten sinä piirrettä eri kohtaan tuota tasuria, missä äsken oli, niin se sitten ruvasin nostamaan, niin mä ajattelin, että siinä on kalaa perä. Sääkeli. Nyt siinä olisi. Kevennetty tasapaino. Ja kaverin valmistava nimenomaan. Tämä on muuten ruokakalaksi. Seuraat pitää laittaa takaisin sitten. Olipa hyvä. Tuossa se näki luottoa meistä, nyt se on lähellä se kala. Se on semmonen 1,5 kilo vötkylä. Eli sehän näytti kevennetty tasapaino ihan hyvin toimivan kirjolohellekin. Varsinkin tuommoinen pienempi malli, niin siinä on värikoukku vielä alla ja terävät koukut, niin varmasti toimii. Se on siitä hyvä, että pystyy olemaan vähän paksumpi siima, niin pystyy vetämään suoraan ylös. Niin ei ole sitä
irtoamisen riski niin korkealla? No, siinä tosiaan näytti, että se toimii hyvin, niin kokeilin sitten, että miten se mutuliitsi toimii. Ja siinä tosiaan näytti niitä kaloja pyörivää vähän harvakselta, mutta kuitenkin pyörähti, niin just sehän se on etu siinä kaikuluottamassa, että näkee, että onko siinä alueella kaloja ylipäänsä, että kannattaako siinä olla kalalla ollenkaan vaihtaa paikkaa. Tosiaan kun sinähän pyöri niitä kaloja sitten ja tosiaan toimi se tasuri, niin kokeiltiin sitten mutuliitsi, että miten se mutuliitsi toimii, että päästään väsytyksen malliin siihen. Ja mutuliitsissähän mulla on taitanut 0,20 siima, niin sillä ei sitten kiskotakaan ihan jäädä suoraan semmoista liikilonkallaa. Niin. Katsotaanhan miten sillä kävi, että tarttuko siihen vai eikö siihen tarttu seuraavaksi. Tosiko kyllä tuommoista muuttua nyt? Se on ollut kyllä niinku myös hossavesistössä ja nuissa hyvä. Joo, siinä on kalaa kiinni. Voikaa. Kalli, tuppa tänne. Tuppa tuo kamera. Tahan. Ha? Tuppa se kamera, siirrä silti se näkyy se. Tämä väsymys. Siirrä sen verran kauemmaksi. Tämä näin. Laitan vaan sinne jalustalle. Laitan teille paikallaan oleva viehe se otti. Niin ja se otti. Sitten voit tuoda tänne se kamera sille, että kuvaa tuota avaimen reikkeä. Onko lähellä jo? Ei ole vielä, vaan että tuo vaan tähän se kamera. Sä laitat siihen jalustalle vaikka, niin sitten sä pystyy kääntämään sitä kameraa vähän. Se siitä varovasti työnnetty. Tämä se on mukavaa homma, tämä väsyttäminen. Niin. Meneekö sitä hommaa? Kameraan vaihtaa akku, niin silloin tarttuu... Punaista on tuota välkettä. Häh? Punaista välkettä. Niin, se pitää välkettä, se tallentaa sitä. Aika paljon se kerkesi kiskoa siihen. Kiisko. Nyt sen melko lähellä on tossa. Tarvitsetko tuo koukku? Kato ottaa. Kokeillaan ilman aikaan, ei se. Tämä on hyvä harjoitteella tuota niin. Tuossa se kala olisi jo melkein. Antaa väsy. Tässä ei mitään muuta, että se riski tosiaan irtoaa.
Niin minä että minä hyvä liit. Niin en minä niinku sen takia kehtä katkaista siimaa. Ei, mutta... ei, katso se minä tuo... Tai ennen irtoaa kuin katkaista siimaa. Joo, ei se haittaa nyt, vaikka se irtoaa, ei haittaa yhtään mitään. Ei. Nyt se tuli sitten tuohon melko lailla. Se vaikka se räpsähtää katoa narun poikki, niin sinä menetät se... Sehän se on just... Otti peliin. Sehän se on... Taattaa olla putkessa, kun heilin. Iso on näköinen, että se tuossa avannossa. Kastaa näpiin. Ota. Katsotaan, kun mennään. Oi helvetin monekin. Kyllä. Onko hän iso? Nyt tuo meikille riittää. Näköjään verivallon ei sitä enää palata. Nosta vasta kameraa, niin kuten näyttää siitä. Käännyt sitä vielä sitä sille pystyyn. Joo. Se on hyvä. Oikein hyvä. Keltainen. Joo, otti tuohon keltaisen ihan omiin päin. Eipä siinä sen kummempi. Pidetään tämä video lyhyenä ja palauttaa tässä kevään mittaan niin ahvenen pilikinttään. Tässä on ollut niin huonoja videoita, että ei oikein olisi julkaista. Näytä metästyksestä, niin ei ole saatu minkään näköistä jäljityspätkää. Ja loukkupyynnistä yritin tehdä vaan tota... Ei oikein kamerat toiminut, oli niin kuin vaan pakkanen. Niin. 7 näyttä, että tuli tosiaan tällä kauvella, niin vielä yksi rautavien sakke pois tässä pyynnistä. Tai ei siinä, niin palattaa asti ja se on varo.